Köysi joskus kiinni, niin mennyt vähän väärin. Selostaappa veneestä vähän, mikä tää on? Niin, tää on meripelastusalus tehty 1938 August Eklöfin telakalla Lovisan likellä. Ja tätä sarjaa on 6 samanlaista alusta. Siinä on muun muassa, täällä Kokkolassa oli Tankar-niminen, 2-moottorinen alus joskus aikanaan. Ja sen majapaikka oli, mikä se on, iso saarikohan se on siinä yksi piilaja edustalla. Siinä oli vajaakin, mä en sieltä vajaasta hain vielä 1800-luvun vaihteessa sen tilakkapukin ja vinssit ja kiskot. Että ne laitetaan Pyhäjoelle, vaan ne joku varasti Pyhäjoelta. Mutta tästä tosiaan historiasta, niin näitä on Selgrund kaskisissa on edelleen alkuperäisessä asussa. Sitten oli Seiskari, Hans Helenius, se Tankar ja Merikokko ja yksi vielä, vaan en muista tähän hätäistä nimiä. Ne on kaikki samaa sarjaa. Sitten 2 oli pienempää kokkoa, 1-moottorisia. Ja sitten tämän kasto maisteri V kokoon vaimo merikokouksiin. Ja Pyhäjoella sattui olemaan sen kastajan jälkeläinen. Ihan vahingossa tuli puheeksi kerrottaa. Se oli pastori Björklund, siunasi tämän sinun kastetilaisuudessa. Se on jäänyt mieleen vuodelta 1938. Tämä piti tulla tuonne Suursaareen, siihen itäiselle Suomenlahelle, mutta kun se jäi sitten Venäjälle, sota syttyi ja niin tämä menikin sitten, siinä vaiheessa taas mennä jo Uuttoiseen. Ja Uuttoisen 47 jouluyönä pelasti 38 ihmisen henkiä Park Victoria tuhossa. Hirmo myrsky, talvimyrsky oli ja merikokko sitä luodolta pelasti niitä merimiehiä, neekereitä. Se oli ne hauska sitten, kun ne ahvenanmaalaiset, eikö uuttolaiset ei ollut ikään nähnyt neekeriä, niin ne oli sitten juuriharjan kanssa pessy niitä. Niin kautta oli veriruudet tulemaan, niin siinä vaiheessa olivat hoksanneet, että nämä onkin erivärisiä. Taru kertoo näin, en tiedä sen tarkemmin siitä, pitääkö se paikkansa, mutta se pitää paikkansa, että ne pelasti sen Park Victorian miehistön. Lähes kaikki siinä hukkukohana 11 ihmistä, vaan 37 pelastettiin. Sitten tää oli tosiaan Uuttoisa sitten tuonne 70-luvun loppupuolelle, jolloin se siirtyi Porkkalaan. Toimi Porkkalassa varmaan likemmäs 10 vuotta, kunnes sitten 85 siirrettiin Kaskisin telakalle kuivumaan ja ottaa kuidutusta. Eli tää on täysin puuvene, Euroopan mäntyä tuo runko ja paksua 5 senttistä tavaraa ristiin laminoitu vielä. Sitten tähän pantiin silloin 86-87 talavella 12 milliä lasikuitua pintaa. Tuli uusi hytti. Tuo keulahytti on samanlainen, mitä se oli silloin. Se vaan sisältä tehtiin uusiksi. Kunnostettiin kaikki paikat, heti viimeisen päälle. Ja 87 heinäkuun 20. päivä muistaakseni haettiin sitten Pyhäjoelle tämä, ja silloinkin sattui Kaskista lähettiin, niin nousi hirviä ukkosmyrsky. Ja katsottiin, kun tuolla merellä kaukana meni semmoisia tornadoja, niin 10 mailin päästä plotaattiin tutkalla niitä. Ja Kaskista oli niin hirviä myrsky, että se oli vienyt kattoja sieltä muutaman tunti sen jälkeen, kun me lähettiin. Ja omistajalle soitiin Vaasasta seuraavana päivänä, niin se oli ihmeessä, että me ollaan siinä myrskyssä menty tällä aluksella. Ei mitään ongelmaa. Ja tosiaan Kaskissa oli kattoja lähtenyt talosta ja Sippu oli ihan varma, että me on johonkin jäty suojaa. Ei me mitään suojaa, että siinä vaan tultiin Vaasaan. Ja seuraavana päivänä sitten oltiin jo Pyhäjoella. Ja siellä tosiaan toimi 20 hetkinen, milloin, olisiko tämä 2012 jäänyt aktiivitoiminnan, 2013 jäänyt aktiivitoiminnasta pois, eli toimi 25 vuotta
reilun 25 vuotta meripelastusaluksena Pyhäjoella. Sitä ajasta minä olin liki 20 vuotta päällikkönä, vaan mä lähdin sitten, muutin tänne Kokkolaan ja lähdin Raumalle opiskelemaan. Jäin sitten sille tielle. Ja nyt sitten kun jäin eläkkeelle, niin tämä oli oikeastaan 15, kun Pekka osti tämän, niin mä silloin yritin ostaa tätä. Tämä oli erittäin hyvässä kunnossa ja oli tarkoitus, että mä olisin pitänyt tämän matkustaja-aluksena, mutta myös museo-aluksena. Mutta nyt tätä on vaikea enää saa matkustaja-alukseksi, mutta yritän. Mutta valtava työmaa. Siinä niitä tarinoita pelastustehtävistä ja noista siirroista, niitä on niin hirveästi, että nyt ei jaksa väsynyt niitä muistella, mutta joskus niitä on kiva varmaan muistella sitten, kun jatketaan aika. Sitten. Joku tuonne kertoo. Kiitoksia. Kerro jotain venejuttuja. No tästä tosiaan, täällä löytetään lätkä, alkuperäinen lätkä, eli tämä on 38 pistetty tämä aluksen hytti. Toki tämä on vaihtanut hyttiä, mutta August Eklövin telakalla Tulkkisissa 1938 rakennettu. Ja tämä on Suomen meripelastusseuran alus PV numero 1. Eli tämä on kaikista vanhin alus. Ja hetkinen, tuolla on lätkä PV merikokko 60 vuotta. Eli se on 18 vuonna tullut 60 vuotta täyteen. Nyt se on jo 65. Hetkinen. No niin, josta tulee. Ei, vaan 75. 75 josta täytyy. Ei, kun 85. Perhällä, kun en osaa laskia. Orke, käy kupaa sitä sisään. Ja tuossa on tuo merikoko 60-vuotislätkä. Niin varusteita täällä on. Radiopuhelimia vähän joka lähtö ja sitten löytyy jopa vanha LA-puhelinkin vielä. Tuossa on komentopuhelinjärjestelmä. Sitten on koordinivaraa 3751 tutka, josta pääseura olisi laittanut puolta pienemmän tutkan tähän, vaan mä omasta pussistani maksoin erotuksen, niin saatiin iso tutka. Sitten tuossa on toikuus. Joo, tuokin on noita uusia laitteita. Täällä on sitten automaattiohjaus. Ja kahdella koneella. Valmetista 36 kilowattisella koneella. Nauteksi löytyy ilmapuntari ja kaiken luotainta. Sääasemaa. Mutta en ole vielä toimivuutta kokeillut. Kaikuluotta ei ainakaan toiminut, vaan kaikki muut vissiin pitäisi toimia. No tuo ei toimi. Tutka ainakin lähtee päälle. Joo. Tutka lähti päälle. Tämä on tämmöinen kolmen hengen ohjaamo. Ja kolmen hengen miehistöllä tällä yleensä ajetaan. Joskus on ollut viisikin, mutta tämä on ahtaaksi tämä ohjaamo. Mutta tässä on se hyvä puoli, että kovassa kelissä kun ajetaan, eli tässä ei pääse kaattua. Semmosta en mä tähän hättää muuta keksi. Joo, tässä oli tosiaan alun perin tässä oli joku Wikströmi, että tässä on ollut purjeet. Tukipurjeet. Sitten jossakin vaiheessa tänne on laitettu kutosvolovot, jotka vaihdettiin sitten 903 noihin valmetteihin. Vähän tehokkaampi, pieni nelipyttysiä, mutta vähän tehoja enääpi. Siinä. Mä oikeastaan tuossa konehuoneesta nyt tähän, että muuta. Mitkä siellä nyt oli? Nyt on sitten, mitkä moottorit siellä? Valmetti. 136 kilowattiset. Keulahytissä on sitten, siellä on ollut nukkumapaikat viijelle. Ja tuolla keulapiikissä oli morsiusviitti. Siellä ihan keulossa. No tästä pääsee sinne. Pääsee sisältäkin, mutta. Joo, katso nukkua. Ja tässä on sitten vanha ankkuri, alkuperäinen ankkuri peli tuossa. Joo. Ja alkuperäistä, no tuo ankkuri mulla sukeltanut. Vanha ankkuri, se kertoo hyvän jutun niihin. Joo. Pitääkö tulla eestä pois? Käsiloukku, ettei ne. Joo, tässä alkuperäinen ankkuri peli. Se on muistaakseni 60 metriä kettinkiä. Se on tuolla pari kerrosta alempana. Tämä ankkuri on alkuperäinen Tuomo sukeltanut,
meillä kaskisiin mennessä, kun me talvella vietiin itsenäisyyspäivän aikaa tää kaskisiin, ja se tuli jo niin paksut jäät, että me ei päästy läpi, ja jäistä niin selkruutti tuli avustaa meitä, ja tästä pantiin hinausköysi säkkipyvinsä ja yössä. Niin tota, se köysi menikin tänne tuosta tämän ankkurin nokan alle. Ja kun selkruutti lähti hinaamaan, niin ankkuri lenti ylilajia. Eikä. 13 metrin vesille, ja mä seuraavana kesänä sitten yritin sukeltaa sitä, mutta se oli puoli metriä pehmyttä maata, niin ei sitä löytynyt koskaan. Niin sitten meni se Simpa telakalle, niin simppasi, että tuossa 50 metrin päässä pitäisi olla samanlainen ankkuri. 50 metrin päässä rannasta, niin mähän löysin sen. Ja se on tuossa kahvi. Se on niin sanottu kahviankkuri, että tuolla kun johonkin topataan tuota, vaikka kahvin keittoon, niin lasketaan tuo pienempi ankkuri köyvelle. Hyvässä keliä. Tässä oli ennen telttiluukku. Rautaluukku tässä vaan. Mä tämän vaihdon tähän joskus 1990-luvun puolivälissä. Tästä tehtiin tosiaan Sporsiusviitti tästä joulohytistä. Ja tuossakin oli rautaluukku tuossa tuo hyttiin menevä ohi, ja siihen tehtiin tuon fleksiluukku. Siellä on ankkuri, tuolla on ankkuri kettinkin varasto tuolla, mistä luukku auki. Ja tämä on ihan oli meillä aktiivi käytössä silloin meripelastusyhdistyksen aikaa. Mutta Make ei vissiin ole tätä käyttänyt, koska ei tiennyt, että toimii. Eikä tiennyt, miten sitä käytetään. Semmosta. Nämä on alkuperäiset tolopat. Tässä oli se alkuperäinen hytti, oli semmonen, että se oli hyvin paljon kapeampi. Molemmilta puolin pääsi kiertämään täältä sen pikkusen hytin. Siellä oli kyllä tilaa, nukkumatilaa tuolla, mutta se oli paljon kapeampi. Tarviko mulla jostain merikokkolehtiä? Teillä oli se merikokkolehti. Siinä olisi ollut kuvia. Tämmönen työmaa mulla. Se oli 97 Suomen meripelastusseura täytti 100 vuotta, ja se oli toukokuun lopulla, kun ne juhlat oli Helsingissä, ja tämä välttämättä piti saada sinne, kun tästä julkaistiin juhlapostimerkki. Niin juhlakalu piti tietenkin saada paikalle, ja niin Perämeri oli vielä metisessä jäässä. Se oli erittäin myöhäinen kevät. Ja oli 20 asteen yöpakaasia silloin vielä toukokuun 20 päivän kieppeillä, ja me maalattiin tämän koko alus silloin, ja kannet hiottiin viimeisen päälle ja lakaattiin, niin lakka ei kuivarukkaa, kun oli niin kylmiä öitä. Niin Superpuma Turusta kävi rajavartiolaitoksen helikopteri kävi lentää reitin, että mistä me päästään. Eli ne antoi meille koordinaatit, ja meidän piti lauantaina lähteä. Mutta kun ne lakat ei kuivannut, niin me päästiin sunnuntaina lähteä. Ja tuli silloin maanantaille luvattiin luoteismyrskyä, niin meillä oli hirveän kiire päästä Ruotsin puolelle. Mutta me ei päästykään. Me jäätiin kallojen pohjoispuolella. Sitten kun jääkenttä lähti liikkeelle, niin yhden valtavan jääruvan taakse. Oltiin siinä 2 vuorokautta. Ja. Sitten meillä oli sillä, että ankkuri oli sillä laskettu siihen ruvan päälle, ja kone kävi se 2 vuorokautta koko ajan, ja yksi mies oli aina päivystämässä tuolla, että jos ruva rupeaa mulisee, niin äkkiä pakkia, ettei käy sillä, että nostaa meidät ilmaan. Niin monta kertaa jouduttiin lähteä sitä karkuun. Sitten kun se rupesi tyyntyä se keli, niin siinä oli 300 kerroksessa sitä jäätä. Me saatiin tällaisen päällimmäinen kerros rikki, että päästiin parista metriä siirtymä, mutta sitten piti tulla Kokkolasta tuommoisen merivartioston ulkovartiolla, vaan meidät päästään pois sieltä. Mutta se jäikin itsekin tässä Kokkolan edustalla. Niin sitten mä huomasin, että jäämurtaja kontti on 8 mailin päässä. Tai tiesinkin, että se on siinä taskussa ottivat uutta keikkaa. Niin mä näin pari konekäyntiä, niin mä kysyin, että mihin pojat on lähes, niin Raahe. Kokkakkaapa täältä kautta, että tarvittais pari mailia väylää. Ja sieltä Bruun Brickelsi kysyi, että mihin jäämaksuluokkaan me kuulutaan.
Mä heitin sitten yksi aas perin tietenkin. Oli vähän aikaa hiljasta sillä radiossa ja sitten suhteen, että no he tulee. Eli tuli ja kysyi, että mikä meillä on marssivauhti, vasta 8 lommua. Ne pisti sinne kontiolle 8 lommua vauhtia, niin meillä oli 10 lommun vastavirta. Mun piti toppua tätä löysäkkää vähän. Mutta ei maailin, niitä tarvitaan väylää. Sitten lähdettiin painottaa kohti Helsinkiä. Niin 203 tuntia etuajassa oltiin Helsingissä sitten ja suoraan TV-lähetykseen. Ja sitten oli semmoinen näytöskilpailu. Meriyhdistykset vastaan maa, tai järviyhdistykset, niin mä ajoin vielä siihen meriporukan joukkueen johtajaksi. Mehän voitettiin tietenkin se kisa. Sekin tuli suorana TV-lähetyksenä telekkarista. Itse ei vaan nähdä. Niin. Mulla pitäisi olla se video jossakin. Sitten mä lähdin... sitten kun me lähdettiin Helsingissä takaisin, niin me mentiin Uuttoon kautta. Ja kun mentiin satamaan, niin sieltä tulee vanhoja mummuja, pappoja, yksi yli 90 mummu tulee tippasliimistä, onko se merikokko? Ja itkua väitin ne vanhat papat, kun oli ollut merikokolla aikana pelastustehtävissä. Ja meitä piettiin hirviä hyvänä siellä. Ne ei olisi päästänyt millään meitä pois. Ja meille kyllä esitettiin koko Uuttoa perusteellisesti. No ei se mitään, me tultiin Härnösantin kautta Korkearannikko Ruotsin puolta ylös, oli aivan mahtava matka. Ja sitten Pyhäaallokko pääsi, niin sitten mun piti lähteä Kemistä viemään yhtä alusta Puusun nimistä meripelastusalusta Helsinkiin. Ja kesäkuun, oliko se 6. päivä, niin se oli vieläkin se Kallojen pohjoispuolella se jäärova olemassa. Se oli ihmeellinen alkukesä tai loppukevät. Mutta kyllä juhannuksen aika ei ollut enää jäitä ollenkaan. Joskus on ollut sillä, että juhannusaattona ollaan käyty rokijäät hakemassa mereltä. Että on ollut niin paljon jäätä. Mutta ei enää nykyvuosina. Oliko sulla tämä minkälaisissa pelastustehtävissä tai onko niistä tietoa? No mitä minä olen ollut, niin niiden... kymmeniä. Meillä oli 27 hälytystä oli silloin alkuvuosina, kun perustettiin yhdistys. Tästä niitä keikkoja oli paljon, mutta sitten kun tuli vaativiakin keikkoja, mutta sitten kun tuli navigaattorit ja kännykät, niin sitten rupesi hälytykset vähenee, että niitä ei ollut enää kuin muutama vuosi. Ja tänä viime vuonnakaan olisi ollut 1 tai 2 keikkaa. Mutta siellä on nykyään Pyhäaallolla semmoinen, tai se 9-3 tuli semmoinen apukokko, joka on erittäin nopea edelleenkin Suomen nopein pelastusalus. 50-luvulla oli huippunopeus silloin, kun se tuli, mutta ei se enää tai lukee kuin 45, mutta siltikin se on nopea. 250 heppäisellä perämoottorilla varustettu. Mutta yhdistyksen toiminta on hiipunut, kun mä oon lopettanut. Mä olin 20 vuotta puheenjohtajana ja vuoden toiminnanjohtajana, päätoimisena toiminnanjohtajana aikanaan. Ja se liki 20 vuotta päällikkönä. Mutta en muista, että tuliko tälle suoranaisia ihmisenkien pelastuksia, mutta tämän apuveneelle oli semmoinen pienempi nelimetrinen apuvene, 20 heppäisellä perämoottorilla, kovapohjainen kellukevene, niin 1908 tammikuun lopulla siinä Hanhikiven edustalla, mihin ydinvoimalla ollaan tekemässä, niin siinä 2 kaveria lähti pilikille ja nousi lounausmyrsky. Ja toinen kaverista huomasi, että jäät liikkuu, niin se huuti kaverille, että äkkiä maa, että jäät liikkuu. Se kaveri sai sydänkohtauksen ja meni tajuttomaksi. No kaveri tiesi, että se oli nitrot taskussa ja pisti nitron kieleen alle ja lähti vetämään sitä maihin. Ja sitten pikkusen ne rantaa omasta, se on niin leviä railoja, jotta hän pystyi sitä kaveria vetämään yli siitä, niin hän jätti se veli siihen, veliniminen kaveri oli, niin jätti siihen lautalle ja itse hyppäsi maihin ja
lähti hälyttää apua, niin huomasi sitten, että auto-ohjelmat on kaverin taskussa ja puhelinkin on kaverin taskussa. Kaveri on sillä jäälautalla. Hän lähti sitten juoksemalla sieltä Hanhikivestä, on varmaan 4-5 kilometriä Paralahden kylälle. Niin lähti hälyttää apua, mutta siinä tuli sitten Revon tuota työjohtaja vastaan autolla ja hänellä tuli puhelin. Niin hän sitten oli hälyttänyt apua, että hälyttää Pyhäjoen meripelastusyhdistys. Eli suotiin Häkeen. Häke hälyttikin palokunnaa sinne. Ja palokunta ihmetteli sillä rannalla aikansa, että mitä tehdään. Ja meille tuli sitten 20 minuuttia, 20 minuutin viiveellä häly sinne. Me lähdettiin tietenkin heti apuveneen kanssa sinne. Ja se sitten tuli vielä tieto, että se onkin jo 8 kilometrin päässä menossa se kaveri, kun palopäällikkö oli kiikarunut rannalta tai arvioinut etäisyyttä, että se on 8 kilometrin päässä. Me mentiinkin Raahen puolelle sitten, mutta sitten tuli tuo helikopteri Sepe Oulusta ja sitten rajavartiolaitoksen Tornier lentokone. Ja ne molemmat rupes pyöriä sillä Hanhikiven päällä, niin me sitten otettiin yhteyttä Turkuun, että mikä on tilanne. Ne Turusta sanoi, että joo, että se on siellä alkuperäisellä paikalla. Kerittiin takaisin Hanhikiveniemelle ja sieltä saatiin vene vesille. Sinä aikana oli palopäällikkö laittanut Pyhäjoen kaksi palomiestä ja lääkäri pikkusella soutuveneellä sinne sitä kaveria hakemaan. Tuulennopeus oli jo reilusti yli 20 metriä siinä vaiheessa, lounaustuuli. Niin, ne oli kyllä saanut sen kaverin. Niin, helikopteri oli yrittänyt sitä kaveria mennä ottaa, mutta jäälautta hajosi. Se kaveri oli tullut tajuihinsa. Niin se oli näyttänyt merkkiä, että mennä pois sitä laattohajua. Oli kumminkin parin kilometrin päässä rannasta jo siinä vaiheessa. Niin sitten se kaksi palomiestä ja lääkäri, niin sillä pikkusella soutuvennellä oli jo saanut sen sitä lautalta kyytiin, mutta ne oli siellä keskellä lahtia, siellä Hanhikiven pohjoispuolella pari kilometriä rannasta. Siinä vaiheessa, kun me mentiin sitten paikalle. Meillä oli tarkoitus ottaa se uhri kyytiin ja vie rantaa, missä helikopteri Sepe otti. Mutta siinä vaiheessa, kun me päästiin, niin tykö me nähtiin, että ei enää ole mitään mausta päästä enää maihin sieltä kellään. Niin me otettiin koko veneisteihin aukseen ja onnistuttiin siinä kelissä. Tuuli oli yli, puskissa oli 30 meriä, niin onnistuttiin tuomaan se vene maihin ja porukka pelastaa. Mä sitten tarjosin niille palomiehille ja sille lääkärille kyytiä, että pääsee sinne meidän kyytissä sinne alkuperäiselle paikalle, mistä lähdettiin, niin ei he saattaa kävellä tuonne maita pitkin. Oli niin kova keli, ne lähti kävelemään, mutta se oli jo pimiä ilta yö, niin ne joutui hukkaan. Niitä haettiin 2 tuntia sitten sieltä mehtästä. Sitten kun ne löytyi, niin mä ilmoitin Meripelastuskeskus Turku, että olemme auttaneet yhtä venettä, tai 4 ihmistä ja yhtä venettä merihädässä. Niin sieltä tuli jo heti vastaus. Olette pelastaneet 4 ihmishenkeä varmalta kuolemalta. Ja se oli kaikissa uutislähetyksissä ja kaikissa iltapäivälehtien lööpeissä. Mitä vuosi se oli? Se oli 98 tammikuuta. Varmaan löytyy vielä tänä päivänäkin jostakin arkistosta. Se oli semmoinen, sanotaan, että se oli hurja reissu. Ja sitten tuo Helsinginlannin pelastustehtävä, tai se Helsinginlannin ajo 14.8.97 Kalajoen edustalla Karille. Semmoinen 108-metrinen saksalainen rahtialus. Siinä oli luotsi päällä ja luotsilla tuli inhimillinen ereys. Tutka luuli, että hänellä on 3 mailin skaalalla tutka, ja se olikin 1.5 mailin skaalalla. Niin se ajoi liian likelle maakalla ja sitten lähti kääntyyn Kalajoen suuntaan ja ajoi suoraan semmoiselle pikkuselle karille, että jos siihen sinäkin yli 20 metrin tuulossa yrittää tähätä, niin ei osu varmaan. Niin keskeltä jäi kiikkumaan siihen, poikittaa siihen. Metri oli 5 metriä laivan kylästä, niin oli metri vettä. Visiri perkele, eli tuo Lehtolan Kari oli silloin onnettomuustutkintakeskuksen johtaja. Hän tuli lauantaina, se oli torstai, kun se sattui. Hän lauantaina tuli Lehtola siihen ja sitä ennen tuli Risto Repo, oli uusi onnettomuustutkija. Hän oli sitä 2 päivää siinä miettinyt sillä rannassa. Hän oli paikalla käynyt yhtään kertaa, mutta minä sattui olla siinä
merivartioaseman laiturissa käymässä silloin, kun Leppulan Kari tuli. Ja mä menin Kari tietenkin tervehtiin, kun tunsin hänet hyvin. Eli Estonia tutkimusta tuli tutuksi kansalle. Niin kävi Kari etänä morjesta ja sitten näihin Kari ja Risto koristilla esittelleen, mitä hän oli karttaan piirtänyt, niin sinä jollekin taululle, niin mä lähdin sen mukaan sitten. Ja kaveri näyttää, että se on tuolla Karilla on tuo laiva. Ja mä että ei se ole siellä päinkään, kun se on 2 mailia eri paikassa. Ja että no, laivan kylällä vettä, ne ei uskonut. Se oli ihan pelityö, se on lavantana, kun se Kari tuli. Niin mä sitten no, lähdetään kahtoon. Ja ajettiin, mä sitten kun meillä jäi vielä evästä palaa, kun me osuttiin sinne työllä sinne myrskysä siihen kiveen. Niin että meillä jäi evästä palaneen siihen. Ja mentiin siihen, mä sitä ajettiin siihen kiven kohdalle, niin siinä näkyi jäläkivellä tässä, mihin oli evä käynyt, ja mä laskin mitaan, niin tasan metri oli vettä. Me oltiin 2 viikkoa sitten siinä öljyntorjuntahommissa, ja sitten avustettiin sitä, tai kartoitettiin laivan ympärystä, luodattiin. Houkkansille, kun Houkkansi tuli pelastusyhtiö, tuli sitä alusta hinaan pois sitä Karilta, niin me kartoitettiin se ympäristö. Se oli semmoinen kas mielinpainuva tapaus, mutta niitä on lukemattomia. Eikä se tältä juttua riitä. Vietiin tuonne, eli Korsakimin purjosta oltiin turvaamassa merikokolla Pietarsaaresta, en muista oliko se Raahe vai Oulu, vai oltiinko näistä Kemiästä, en muista sitä, mutta kumminkin siinä Pietarsaaren pojat jäi niin häntäpään vahiksi ja me mentiin keulopään mukana. Ja Voltio Raahe saa sitten, kun Pietarsaarella radiolla sanoi, että täällä on tylsää, että kun oli ihan pläkkää, että he jäi tänne jumiin, niin mä sitten keksin siinä, että kun Pyhäjoen kirkko on semmoinen purjeen mallinen, ja se näkyy sinne Kalajoen edustalle 40 kilometrin päähän. Niin mä sanoin, että sillä Pyhäjoen edustalla on yksi purjevene, valkopurjeinen purjevene Karille, tai hiekka matala, että käykää nyppään pois. Ne 2 tuntia kaasupohja saa jo sitä ulkokalan takkaa Pyhäjoen edustalle. Ja sitten ne radiolla sanoi, että he enää löyvä sitä, että se on kadonnut. Että he näkee vaan joku rakennus on tuolla maissa. Niin, tuli Raahe ja yöllä sitten vähän ennen kuin kapakka meni kiinni, ne just kerkes kapakkaan ja ne varmasti vetäisi pään täyteen sinne. Niitä niin tympäs. Se oli semmonen hauska jekku. Joo. Pistä jo käsille vähtöön.